pidä sen verran väliä sen aika, että mä en ole yksi köysi välillä. Joo. Kyllä tää ois kivempi, jos tää ois vähän isompi tää sulkka. Siä se rata on sortsa. Tää on sellainen. Itävallassa, mutta semmosia, jotka menee ylöspäin, ne avaa tällä. Sitä ei niinku lasketa vielä kiipeyksiä. Miksähän tästä ei ollut muuta videota? Tästä VFR. Tästä alusta. Oli siellä muutama pätkä. Jatkot on kai mennyt tämän alun niin myös tuosta yläkautta. Siis silleen, että... Kiipeis tosta. Joo, ne kiipeis suoraan. Jalkoin mätsääminen näillä kengillä lauan. Ainakin on tehty tämmöstä vaan. Sellainen. Se oli siinä. Ei ku. Off sorts todellakin. Tässä ei pahemmin oo sitten. Tää on käsi peli. Eli extreme carefulness. Yes, please. Odotat, että me tipu ja sit sä saat sen kamera. Mistä? Tiivistä. Katsotko ne ylös? Joo. Ihmettää, kun on romassa. Tiedellä tuo kirkoisi.
näkee, että tää on ihan pystysuora kama. Tästä tulee vähän lämmin. Elää hirveästi kattele ylös sitten. Täältä voi tulla pikkukiviä. Tuo vähän lämmin, kun tuossa rinkka vähän painaa vielä. Meikä 7. 7 kilon päälle sinne. No kyllä tätä on paljon parempi tulla varmasti alas, kun laskeutuu. Parempi mennä yhden. No se varsin. Tossa on metalli. Ilman näitä kahvoja, niin on oikein. Onneksi tässä loppuisi kahvi. Kiitos jollekin, että on tehnyt. Kuka on tätä kiiltuneet näkyy? Reunat näistä kivistä tuomaan, että on kävelty. Silloin kun on se Kroatian incidentti mielessä, niin kiva ottaa aina kahdella kädellä kiinni näistä kivistä.
rupeet tuolla napaa tos, niin... Niin on. Niin kun katot tosta. Niin noin ekat reijät. Varmaan toi uutoreuna on se ehkä seippein. Niin siinä on se. Siinä on se palkki. Keskentä kauneinta Espanjaa. Hei, jos kuva pääsit yli tosta, niin jää johonkin hyvään paikkaan, saa pelkästään kuva. Joo. No seuraava hyvä reikä.
Mennään mäkkärin ryppäämään näin tuolla pois. Jahas. Se aina koittaa, että jäänkö me jostain kiinni, kun me hyppään. Hei, katsotaan. Videolla. Ne kengätkin siellä vielä. Tuossa on taas ankkurit. Jännä, että ne on tästä alaspäin, ettei niinku tästä ylös. Tuossa on molempia suhteessa. Tämä on harmi, kun tuossa alhaalta lähtemistä ei ole yhtään helppoa. On kaikkea toi 7-8. Se on joku vitonen tai nelonen, jos voinut yrittää silleen, että pääsis tänne ylös. Tää ei näytä hyvältä. On kaksi vaijeri. Joo. Toinen ei ole kovin hyvässä kunnossa. Jaa. Otas kuva. Sitten on tuossa. Tässä nimittäin. Vittu, tää on tasapainottelureita.
tai sitten tai toinen jalka tuon tuota siihen tuota vaijeriin, niin se voi lojata siihen. Ablaa. Tyyli vapaa. Mutta pakollinen. Katsotaan mitä itse keksit. Älä heiluta sitä ketjua. Se oli siinä sitten.
vitu. Huh. Semmonen. Hyvä vitu paketti. Kato.